miljoonien julkisten tilojen ja liikennevälineiden suttaamisesta aiheutuu maassamme vuosittain kymmenien miljoonien markkojen vahingot. Ja tätä laskua maksavat viime kädessä tavalliset rehelliset kansalaiset kohonneiden vakuutusmaksujen ja korotettujen matkalippujen muodossa. VR, HKL ja poliisi ovat nyt yhteistyössä käynnistäneet tällaisen ilkivallan vastaisen kampanjan. Ja tämän kampanjan tarkoituksena on puhutella nuoria töhettelijöitä ja ehkäistä sitten ennalta tulevat ilkivallan teot. Töhertelijät iskevät yleensä öisin. He nimittävät itseään pompaiksi. Pompaus, eli takien heittely, on kaukana graffiittitaiteesta, johon valitettavan useat nuoret sen samaistavat. Mutta miksi nuoret tätä harrastavat? Kiinni joutuminen, kun yleensä tietää tuhansien markkojen menetystä. Auttaa. Käy meille työtä enemmän. Kun ei ole töitä, niin tehdään tätä näin. Se on vaan jotain, joka on niin läheistä, kiehtoa, ei ole koskaan jäänyt kiinni ja tietää, miten vaikea se voi jäädä kiinni, kun se tekee kunnolla. Se on mukava. Sitä nyt tekee. Haluaa nähdä. Kaikki haluaa nähdä omiin nimiinsä. Ne maisemat ei ole kivan näköisiä. Ei meidän kulkuvälineet, ei meidän asemat. Se luo epäviihtyvyyttä selvästikin asemille. Ja toinen puoli tässä kampanjassa on kertoa lähinnä näiden lasten, nuorten vanhemmille, että on todella olemassa vahingonkorvauslaki, joka velvoittaa jopa alle 15-vuotiaan, itse asiassa jopa 7-vuotiaankin oikein huonossa tapauksessa, niin korvaamaan aiheuttamansa vahingon. Kauanko te olette harrastanut tätä puuhaa? Tämä on 4 vuotta tulee olemaan. Ja vielä kertaakaan ei ole ollut raastuvassa, vai? Kerran on ollut raastuvassa, mutta ei ole mitään tuomioita niin kuin antaa. Miksei? Ihan rehellisesti sanottuna aika harvoin näitä saadaan kiinni. Heillä on erittäin kehittyneet organisaatiot. Puhutaan jengeistä, jossa on sitten erikseen vartijat, erikseen sitten ne, jotka tekee tämän varsinaisen työn. Ja tässä se ongelma on, että asianomistajan rikoksena näytön pitää olla erittäin vahva. Pojat, kumpia te olette mielestänne? Taiteilijoita vai töhertelijöitä? No maalaaja nimi käy ihan hyvin tähän näin, että ei töhertelijä. Töhertelijän nimi vähän leimaa. Taiteellisia pöhertelijöitä ehkä. Riippuu kenen kannan tappuun. Mihin te heitätte näitä takeja? No, junat on kaikkein suosituimpia, mutta asemalle tai junalinjalle. Kunhan näkyy junaa tai metroa tai raitiovaunua. Jos ihan lasketaan, että millaiset ne vahingot on, joita joudutaan korjaamaan, siis ei puhtaasti pöhertely, siihen liittyy sitten lievä ilkivalta myös mukaan, niin puhutaan yli 10 miljoonan markan potista, mutta sitä me emme kuitenkaan tiedä, että kuinka paljon sitten taas tämä epäviihtyvyys on vienyt matkustajia pois joukkoliikenteestä, jossa nyt tällä pääkaupunkiseudulla erittäin ankarasti taistella, että joukkoliikenne saataisiin kuntoon täällä. Minkälaisiin korvauksiin näitä töhertelijöitä on tuomittu? Mun tiedossa on yli 10 000 markan korvauksia, ja nyt jos ajatellaan, että joku 12-vuotias saa tämmöisen 10 000 markan korvauksen, ja sitten kun tulee täysikäiseksi 18-vuotiaaksi, niin se päätös raksuttaa korkoa siihen asti. Ja voi vaan kuvitella, että miten on elämä kurjaa aloittaa siinä vaiheessa, kun ensimmäiset rahat ruvetaan tienaamaan ja sitten ruvetaan tuomion perusteella maksamaan rahoja takaisin valtiolle. No en mä tiedä, mä vähän mietin, että täytyisi osaa puhua ja yrittää toivitella se jotenkin, että ei joutuisi maksaa. Ei semmoista laskua ole hauskaa.